kärkimies ikuinen laita numero 39 Antti Niemi! Valmentajan debyytti takana, peli Jokereita vastaan. Minkälainen fiilis tuosta pelistä jäi? Kyllä jäi hyvä fiilis, että saatiin paljon asioita irti, mitä lähdettiin hakemaan. Että periaatteessa meidän pelityyliä ja miten tullaan pelaamaan täällä kotikaupallassa läpi vuoden. Paljon hyviä asioita saatiin. Tuliko jotain yllättävää eteen matsia aikana Jokereiden pelistä tai sitten omasta pelistä? No ei oikein, siinä mielessä meni hyvin, että meni sovittujen kuvioiden mukaan. Tietysti tässä ruvetaan jauhamaan ensi viikolla varmaan ylivoimia ja alivoimia ja kaikkia erikoistilanteita, että niihin ei ole keretty vielä paljon paneutua, mutta jatket uhrautui hyvin ja tappa monet jäähyt. Se on hyvä merkki ja voittava joukkoon merkki. No niin Roy, sä sanoit, että tuossa otteluennakkovideossa, että sä tuut esittää semmoista raikasta ja railakasta meininkiä tänään Jokereita vastaan. Menikö se nyt odotusten mukaan? No, kyllä se meni mun mielestä. Meidän joukkueella oli ainakin aikaa jo tosi hyvä ilme päällä ja hyvin laitettiin kampoihin. Ja taisteluasenne oli ainakin kohdalla. Tästä tosi hyvä jatkaa. Ihan hyvin meni ekaksi pelissä, kyllä täytyy sanoa, että odotin, ettei olisi mennyt näin hyvin. No ihan hyvä fiilis ja että mun mielestä pystyttiin haastamaan hyvin joukkoon näitä Jokerilaumaa tänään. Että kyllä me ollaan tyytyväisiä meidän suorituksia. Miltä se tuntuu pelata periaatteessa omaa joukkuetta vastaan? No oli tää tänään vähän outo tilanne tietenkin, että niin nopeasti tuli, että ei yhdet aamureenit tänään pääsi Vantaakaan vetää, että eilen vedettiin vielä kovaa testipakettia vieraana Jokereiden kanssa. Että sinänsä vähän niinku ainutlaatuinen ja outo päivä, mutta ei sama peli se on aina. Että ei siinä auta muu kuin yrittää ottaa kiekkoja kiinni. Sinänsä jännä juttu, että oli niinku hauskaa, että erikoista pelata niinku sitä joukkuetta vastaan, missä niinku itse tykkää tosi paljon pelata ja siellä nyt niinku tavoitteetkin on tietenkin, mutta siis niin kuin sanoin, niin sama peli se on missä maalillista seisoo. Siinä on ihan perusjutut, että ihan samalla lailla yritin valmistautua kuin aikaisempiinkin peleihin, mitä tässä uran varrella on pelannut. Tänään nyt oli kuitenkin kauden ensimmäinen peli, niin huomasin, että ennen peliä huomasin, että mitäs ne vanhat rituaalit menikään. Se voi olla, että tulee vähän uuden näköiset taas tälle kaudelle, kun ei oikein tahtonut mun vanhoja muistaa. Nyt sitten Jokereiden messiin ilmeisesti olet lähdössä vai? Maanantaiksi sinne ainakin. Katsoo nyt mitä jatkuu.